Mulla on pieni ongelma. En tiedä, voiko se kutsua ongelmaksi, mutta mulla ei ole mitään hajua, mistä mä puhun näillä videoilla. Toki mä voisin striimata päivästä toiseen, mutta se ei ole sama asia. Ja mulla ei vaan yksinkertaisesti olisi aikaa striimata. Mä kuvailen tälleen niinku kivasti välillä videoita. Okei, mä en oo fightaamassa nyt ainakaan. Voi herra jumala, blogit loppu. Niinku, mulla ei ole yhtään mitään ideaa, mistä voisin puhua näillä videoilla. Joo, tokihan mä niinku voisin löytää netistä jonkun aiheen ja olla sellainen OMG-uutisjuoru video 2K18 ei yhtään kulutettu asia TMS, mutta se vaan ei oo sama. Mun pitäis niinku, mun pitäis tulla aiheita silleen wow, no niin, aihe. Niinku aiheen perään. Nyt fiksusti sanottuna. Ja niin ei vaan käy. ei sit käynyt. Toi kävi yhtä lailla kuin se, miten mulla käy aiheiden keksiminen. Se ei käynyt. Mun pitäis niinku saada jotain aiheita. Siis ihan mitä vaan. Tiettäkää niinku, mä en halua ottaa kantaa mihinkään tämmösen isompaan asiaan. Esimerkiksi kumpi nuolee kumman pyllyreikä, Trump vai Putin, mutta voisin ottaa semmoisen pienempiin asioihin, esimerkiksi mun pieni hiiri, rotta. Syödäs kapule tästä äkkiä ja ottaa tosta vähän kamaa meille. Uuskeletoni. Tää on kiva, kun me pidetään hengitystä aina, kun mua kuukuttaa vähänkin. Se vähän luovutte. Ai. No kyllä mäkin luovuttaisin tossa tilanteessa. Näin famous YouTubettaja tulee rektaa sua ihan totaalisesti. Ja sä oot kusemassa täysin ja sä päädyt sillä kusemisella videolle, niin kyllä mäkin luovuttaisin. Mä olisin silleen okei, ihan sama. Jos se ois mut rektannu, niin se ei ois päässyt videolla. Jaa! Semmonen. Okei, nyt loppu. Come on, tässä saa sut kiinni. Rektatassut. Mulla ei vieläkään parempia kenkiä. Voisinko saada sun kengät edes? Se vaan koittaa pudottaa mua. No mut toisaalta silleen onhan nääkin ihan peruspärinävideot ihan suht ok videoita välillä uploadata. Mut en tiedä onko se tapa millä tää kanava kasvaa tai mitä mä haluan tehdä tälle kanavalle. Mä vähän epäilen, että se ei oo se tapa. Koska mä halusin puhua jostain aiheesta. Ei millaisia videoita mä voisin tehdä, mutta mistä mä voisin puhua. Getting oofed in Minecraft. Mitä sulla olis täältä? Voitko lopettaa sen pohjuspämmimisen? Noni. Onko nyt kiva hä? Mitä sä teet? Noni. Se oli se monen peli. Noi. GG. Jaa! Miten olis knockbacki? Mä tykkään siitä, kuinka noi kamat jää niihin paikkoihin, missä kuolat. Yes, GG.
Kiitti kun katsoitte tämän videon, jos tykkäsitte jätkää tykkäisiä tilatkaa kanavassa ette olisitte vielä tehnyt. Me nähdään seuraavassa tämmöisessä videossa, joten se olisi siihen asti. Ciao. Oh.